I'm a motherfucking T-Rex! Niin käsilaukku tuppu täällä käymään. Sinne meni, että vilahti. Mitäkö meidän aktivoijat tuolla ajoittaa? Ehkä ei. Ehkä ei tarvi. No siis, tuosta ei pääse. Ja... tuosta ei pääse, okei. Okay. Kyllä meidän jotenkin toi pitää aktivoida auki, mutta onko se tämän kautta? Se on parempi olla, koska muuten... Goddamn puzzle sitten, en ole ihan varma, että miten pääsee eteen. Jostakin ehkä toisesta reitistä sitten. Täällä muuten hupakoita vai löllöjä? Täällä taitaa tulla lepakoita, hupakoita. Onko? Onko asia näin? Hello? Eiku löllöjä? No niin. Ai. Fuck this. Abort the mission. Go. Go! Mahtuu välistä. Meillä ei ole black magea, olokot. Fuck that noise. Meillä ei ole black magea, niin tulee käymään täällä. All the gets! Come on! Olkaa vielä. No niin. Tulta! Nice fire! On se vaan herkullista tahto. Se toimii. Se toimii niin hyvin. Tuli sitä keltaista litkua. Kuka mulla oli vaani? Joo. Missi ei oo käytössä, mutta enpä jaksa laittaa. Antti Dötti. No. Kai sä vaihtit? Älä nyt sano, että se ei kerennyt mukaan vaikuttaa. You fucking what, mate? Minä menin liäkkeellä latausluvusta. GG. Toiseksi minä menin väärästä latausluvusta. Wait a minute. How does one Final Fantasy 12? Tätä meni. Hieman on unehtunut, mikä on sinällä ihan hyvä asia, koska ei nyt voi sanoa, että uudestaan, tai siis uutta tekemistä, mutta koska ei muista, niin siinähän se menneekin sitten ilta. Sillä ei uutta tekemistä kuitenkin. What's the puzzle? Vähättekö niitä pussukoita? Hyvänä aika. Niitä pussukka. Okei. Tämä tuo meidät tähän. How does this help? Does this help? Tälläkin joku vipu, joka piti ehkä vääntää. Come on! Oh hei! Käsilaukku tuli ryttyille. Moi! Ei ryttyille enää. Kun nyt mä pääsen tonne, joo? Oh, get! 96 gili, nice! Aina tuo jossain vaiheessa niinku pikaisesti vaan kahtonut, että mitä siellä lukee. Niin luki häröillä sitten kahtoi, että Crooked. Crooked Fang, mutta se on Crooked. Kukaattuja hampeita. It's a thing. Onko se täällä? Ensimmäinen huntti. Please.
Space One Dick. Kyllä pitäis olla. Jossain. Jossain. Millä me löydän missäs? Näitä! Oh, disable välittömästi! Se ei voinu mitään! Se ei voinu yhtään mitään! Ei voinu mitään, mutta kun kahtuu, että no niin, no... Täällä mä oon niinku 5 vuotta asunut jo, ja... Joku tuli ampumaan perseelle ja tappaa. What the hell? What gives? Where mist is dense. Varmaankin tuolla dungeonin tulee jossakin lopuus, tai... Oliko täällä jossakin niitä... salaisia reittejä? Varmaan myöskin ansoja. Onko oivaa näkyy? Työt! Oi! Noniin! Aha! Oi! 23 kiliä, totally worth it! Ansa ja oiva. Miina ja Manu! On! Dissa niitä! Okei, okay, tarvi. Ah, siellä menee iso pallero. Hello, mind flyer! Time to kick your ass, bah! Kahto. Pebble! Vei siltä kiveä. Haha! How you like me now? Get wrecked! Get wrecked! I think it's still, okei. Okay. Sitten aletaan. Saataisko me sille mitta? Kritti saatti. Aistulla. Disable slow. Joku meillä kaikilla on... Debuffi... Oh, no. Debuffi tota niin, niin... Se valmistautuu jotakin muutakin tekemään. Ai. Kauankohan tuo kestää? Mä mielellään vaihakko ja mitään hättä. Mutta kun mulla on mitään, mikä sitten ehkä tuosta suojaisi ensi kerran. Next time! Immune... To stop... Ei taida olla. Okei. Sittenhän me, tota niin, nopeutetaan ja katsotaan miten käy. Kun ei tuo loputtomasti kerta kestä. RIP! Or not RIP! Haha! Joo. Drain shock! Joo. Saatasko me mitään statusefektiä sulle, koska meillä kaikilla on jotain niissä asseissa. Disablea löytyy ja... Really, Medi? Disablea löytyy, slow löytyy Ashilta ja... Vaanillakin taisi olla joku ehkä. Semmosta, mikä poistaa stopin. Ettäkö muistas? Chronos Tier, aivan, se on mun niin justi. Joo. Sittenhän me laitetaan äkkiä täältä, tota niin... Alaeeni. Vähän se helpotusta, että jos se taas se muuta heittelee, niin otetaan yksi Chronocrossi aina jokaiselle. Laitetaan sitä se äkkiä. Missä? Chronos Tier right there. Come on, me. Come on, me.
stance. Come on. Somebody! Anybody! Kaikilla on stoppi. Ash! No? We watch and learn. Naputtelee sitä kepakkota. Yes, my puppet. Dance! Dance! Come on. Uskaltaa nopeuttaa vähän se. Miksi? Tuleeko rip? Ei tule rip. No rip today. Oi, hyvä. Just näin. Invert? Parin vertet. Jaa, se seitti mulle tommosen. Jaa, no eipä kuule paljon häirhe. Sieltä tulee hiilausta. Siinäpä invertaidot. Häh? Mitä sä teet? How about no? Mikä se on? Dispel now! Do it now! Haa, kurja! Joo. No niitä vielä 9 kuulee, että katotaanko? Katotaanko miten käy? Kuka vie potin? Ah, no match for me! Mein Flyer! Joo. Hiljaa hyvä tulle, mutta... Onko sulla vielä jotain tämän lisäksi niin kuin ottamassa hihansa? Hilleri kyllä kestää, se ei ole siitä kiinni, ja Etheretä saa ajaa lisää, sitten kun tarve vaatii. Kaikkia saa lisää, kun tarve vaatii. Come on! Heitä sitä sillä pommilla, nui! Nakkaa naamaa, noi! Oppi olemaan! Ei me saa sulle statuseventtiä, mutta ei se haittaa. Ok, damakee kuitenkin on tehty. Heal! Thank you kindly. The battle of the ages! Vimppa vastus. Here we go! Let's go! Kamenaus on vaan tommonen pikkuinen hundihuntteltus. Huomattavasti mielenkiintoisempi taistelu, kun se ei mene ihan niinku sormia napsauttamalla. Come on, heal! Minkä sä teit? Sappinnistä, että nakkasit mun naamalle. How could you? I trusted. Ja on hirveesti kaikkia spellejä kyllä. Joo. Mutta kyllä se pitäis kohta pudota. Otaks säkin semmosen loppupuustin defenssiin? No otat. Come on! Give it up, you scum! Die, monster! Die! Oh, come on! Mulla on 2 henttiä. 2! Tai! Please! Minä haluan mennä hakkeen kahvia, come on! Tai! We'll see who's left standing! Noniin! Ei sulla ole henttiä, sulla on palakki tyhjä! First person shooterilla se menee. Noin! Yes, mind flyer! Vanquished! Sorry. Soi battle. Nice job. Sitten seuraava täällä oli... Missä se oli? Ja... Mikä se oli? Tuo oli äsken, mutta siis oliko se tämä? Se on tuo. Joo. Gotcha. Tuu sitä tulee joku death trap, että kaikki kuoli. Oh, come on! Oh, come on! Olipa ihan kyllä hauska huntti pitkästä aikaa. Semmonen huntti, joka ei mennyt niinku
tuosta noin vaan sormia napsauttamalla. Että siinä piti vähän sen malttaa mieltä ottaa ja kahtua ja tunnustella, että miten taistelu etenee. Se oli niinku tossa erittäin hauska. Eihän se nyt sinällään hirmuisen haastava todellakaan vielä ollut sen suhteen, että mitä damakea se tekee, mutta sillä oli hirmuisesti kaikkea spellejä odottamansa hihansa. Ja sitten justiinsa toi, että stoppi. Saattaa silloin tällöin tulla ja loppua kohden, oliko puolen väliin ylite heltit meni, niin se teki jonkun boostin itselle. Hirvet buffit anto. No, dispel. Dispel pelastaa siinä vaiheessa. Ja sitten tämä tyyli, että loppua kohden kaikilla on niinku defense boosti on semmonen, että se on lattiasta kattoalta aika yksikö. Mutta sen lisäksi niin oli oikein hauska. Oikein hauska tuota niin kunttia. Eipä siinä pitää. Täällä mennään, missä ehit. Because hunts! Siinä on simppeli konteksti, jolla pystyy niin paljon tekemään. Se on niin monesti koukuttunut ja sen parissa on joka kerta ollut hauskaa. Etenkin Final Fantasy 12 kohdalla. Ei, poison, ei! Whatever shall I do? Meinaa ainakin tuoda ensin huudelle. Kahtoa sitten, jos sen parantas. Oliko muuten, tota, niin sulla poisona? Oo. Oh. Annahan mennä. Eli... Let's do this. Oliko tässä lepakoita? Eikö tässäkin ole löylyä? Wait, what? One, please. Anna mennä! Ensin tää piti putsata ehkä lepakoista. Oh! Ding! Oh! Delicious ding! Yeah. Fresh ding! Saat olla, että tää ehkä piti putsata lepakoista, että se sitten tänne ilmesti. Vai oliks se täällä randomilla ilmesti, kun jäi oottamaan? Musta yhtä, että mikä tässä oli gimmikki. Ah, siellähän se on! No niin moi! So dumb. You are no match for me. I hope. Oh. Otas tää naama, noin. No, ei se paljon muuta oo kuin naama. Yeah. Oh. Joo, oisko sulla tota niin mahdollista ehkä junoa lyödä vähän lujempaa. Koska toi nyt ei tuntunut tekevän mitään. Ei tehnyt mitään. Let's go! Come on. No niin, nyt on lukemat, joista mie tykkää. Tuosta mie tykkää. Nui just sinne vaan! Noin vaan! Toh! Hei, mä en oo testannut, että onko sulla jotain varastettavaa. Oh no! Everyone, steal! Now! Hello? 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 Is it me you're looking for? Hello? Miten niin on target available? Se on siinä! He's right fucking there! No. One couldn't steal. Pysyikö kukaan mitään tekee? Sillä on varmana jotain herkkuja. Dark Crystal, okei. Okay. Has nothing to steal, okei. Okay. Kuole!
Kuole! Oto! 12 elpätä, holy fucking stab! Vanquished. Huomattavasti helpompi. Niin, niin paljon kesympi. Tämä hutti. Sitten pois. Täällä ei muuta vissiin ollut. Right? Jos vien tuonne. Ja se viedään tuonne. Joo, ei täällä muuta. Sitten lähdetään pois. Let's go! Mistä pääsee pois? Pääseekö pois? Saako mennä? Ei muista. Okeiko toi? Kyllä, yes. Kyllä, yes. Yes, kyllä. Taa. Op. Mennä. Mennä. Chocobo, please. Chocobo, please. Hiasta. Hiasta kurvissa. Never. Come on, Chocobo. Talk to me. Kue! Noniin. Separated from his friends. It looks lonely. Oh, no. No, Chocobo, no. Idiot. Niin, no siinä olisi ollut kyllä aarteita. Whatever. Huttien palautus ja sitten seuraavia kohti. Yes. Let's go. Rippi. No, se lähti. Elikkä... Elikkä mistäs mä nämä sain nää huntit? Yks tois olla täällä tenttassa. Joo. Toinen oli... jossakin. I did a thing! Nani! You did a thing! Here have gets! Nice! We have a deal. 300 etheriä soul powder! Saatto olla sulle kenties. No, no. Ehkä sulla. Sukumu, I did a thing. Many thanks, friend. Thanks, I guess. Hei. Zemu, I did a thing! Walk soft, kävele pehmeästi. Kävelkää hitaasti. Sanotaan ainakin meiltä. Herders, ei. Hello? Sulla? Kaikki näytätte samalta. Did you know? Sulla? Jugelu. This is the truth. You can't handle the truth. Bugu. Kenelle sulla? Grumu? Hello! Mindflayer, yes! My god! Here, have some gets. Karma Gnov. What is the Karma Gnov? Defense 37 ja Vitaalituputua. No siis... Jaa, ok. Sitten
sitten seuraavana mä lähden käymään hakkeen kahvia, mutta sitä ennen tarkista, että mihin päin lähden maailmaan mä lähden, että Sprahite Waste Nalpinassa olisi 2. Mä olin loput oli completed. Yes. Ottettä. Eli Nalpinassa on 3. Niin joo. Nalpina Fortress, hetkinen. Tehän sinne pääsis fiksusti, tyykkästi. Hei, come on, liikuko ylöspäin. Kisa Plains. Koska siellähän ei ole vielä käyty, niin meillä ei olla sinne teleporttiakaan. Eikö se ole semmonen, missä me ei ole vielä käyty? Joo? Nalpina Fortress. Voi että, kun mä en muista, niin tarkista, että jos me sinne päästään teleporttaamaan, niin kyllähän me se tehdään. Can we do it? Katsomme kohta lisää, minäkö hakeen kahvia ja sitten jatketaan. Sitten ruvetaan selvittämään, että what the hell? Tarunan, how you do this? Joo, ihan kohta tunte kanssa, I'll be back. Ysh. Jush, elikkä. Ei. Nalpina Fortress. Warmhide Passage. Karamside Water. Hetkinen. Talmaska Estersand. Estersand, okei. Okay. Elikkä Rapanastren kautta. Joo. I guess? Sä selviä vaan kokkeilemaan. Miksi on semmoinen muistikuva, että siellä on joku alue, mistä ei pääse läpi, jos menee täältä? Warmhide Passage. Eikö se on just tää? Mä pääsen sen. Niin. Eli Estersand. Tuolta? Itse asiassa se on pakko olla tuolta. Kai? Because. Ei muuten ei keksi, että mitä ihmeen kautta. Elikkä no, tässä samalla tulee nyt sitten jatkettua myöskin main storylinea ihan aavistuksen verran, koska täällä ei ole hirmuisesti vielä tullut pyörittyä. Ja niin, tänne mennään pyörimään eteenpäin uusille alueille. Just go, ei tarvii tapella näitten kanssa. Josh. Moi käsilaukku. Hello.